ollut sulaa tässä muutamat päivät, niin on ollut kyllä pieni työmaa kaivaa tää kaikki lumikasa tästä edestä pois. Siitähän nyt on väylä avattu Chaserille. Tuossa vähän jäätä vielä, mutta pikkuhiljaa kohta saa sen ulos tuolta tallin puolelta. Tosiaan tervetuloa uuden videopariin. Mulla oli ajatus, että mä tässä olisin nyt Chaserin ottanut ulos ja ajanut sen tonne työpaikalle. Mut tuolla nyt tihuttaa, tulee tota vettä vähän, niin mä ajattelin, että mä nyt ootan muutamat päivät ja ajan sen sitten sinne työpaikalle. Että tota ACS lähestyy, niin saa siinä samalla sitten vähän edistettyä autoa. Noit pikkujuttuja, mitä tossa on. Tossa kun ajaa ton kilometrin, niin sitten näkee, miten asettuu toi korkeus. Säätää sen sitten vielä kohdalleen. Uusi akku tuli tosiaan asennettu sinne. Sitten tosiaan, kun tuossa on tuo ilmanottoaukko, siellä on nyt projektori sitten umpio sisällä. Se näkyy tuossa. Ja siinä on sitten pitkät kanssa samalla. Aikaisemmin pitkät oli tuossa, missä oli tuo ilmanottoaukko, niin nyt se on sitten kytketty tuohon projektoriin. Mä voin näyttää teille, miten se käytännössä toimii. Tuosta kun laitetaan valot päälle, sieltä näkyy. Ja sitten kun pitkät laittaa, niin sieltä lähtee projektorista läppä auki ja heijastaa sitä valoa pidemmälle. Olen oikeasti tyytyväinen, että nyt tää on niinku pahimmat isommat hommat pois alta ja pääsee kohta nauttimaan ajamisesta, kun kelitkin rupeaa olla pikkuhiljaa semmoset. Tää on ihan vielä, mutta lumet ainakin sulaa kovaa vauhtia ja tosiaan tuohon pihalle saa raivattu tuo tie kanssa, niin pääsee autolla siitä ulos. Mä lähden tästä töihin päin, mä en nyt nappaa tätä tänään mukaan. Katsotaan tuosta keli, kun olisi vähän kuivempi, että olisi kivempi sitten ajaa toi pikku pätkä. Nyt täällä työpaikalla ja tosiaan välitysmyyntiin tuli tommonen Honda Civic Type R 2016 vuosimalli White Edition. Näitä tiedettävästi 150 kappaletta valmistettu. Ja tätä mä nyt myynti-ilmoitusta rupean laatimaan tästä autosta. Eilen illalla yöllä nappasin videon siitä, siistin sen valmiiksi ja sitten tänään voi näpytellä sen tonne nettiautolinjoille. On kyllä erityisen päheä laitos. Tää on LHD eli vasemmalta ohjattava. Nosturikin saapui ja se on pultattu sinne maahan kiinni, kaikki valmiina. Markki siinä testissä, parit pikku jutut tehtiin tähän. Ennen maalausta oli jäänyt tänne nämä semmoset leikkausjäljet tähän putken kohdalle. Ne siistin, eli tää nyt on siistissä linjassa täällä tuon ahtoputken kanssa. Ja täällä on sitten kiilotettu nämä putket. Eli ne näyttää sitten kivalta paremmalta kuin semmoset hapettuneet putket siellä takana. Ja joo, tähän sitten seuraavaksi vaihtaa muutamat nivelet ja manteet kiillotella ja öljyt vaihtaa. Sellaisia pikkujuttuja Amerikan Carshowssa sitten nähtävillä tää auto. Tänään aloittelen itse sitten tuon fugan kimpussa. Vaihtaa venttiilikopatiivisteet, apulaitehihnat ja öljyt ja öljysuodatin sitten siinä samalla. Ja tää sitten pikkuhiljaa valmistella tuohon myyntiin. Kyllä tässä koko ajan meno on ollut päällä ja tekemistä on ollut. Tänään tulee yksi välitysmyynti Nissan Skyline, 4-ovinen 2,5-litrainen V6 ja sitä sitten kans pikkuhiljaa valmistella myyntiin asti. Ja nyt on varastostilaa. Tässä on mennyt oikeastaan aika paljon autoja, niin ei ole saanut samaa tahtia takaisin sitä myytävää, niin omia autoja Japanista odotellessa, että saisi varaston täyttymään sitten pikkuhiljaa, mutta autoilla on tilaa kyllä. Tänään aika lailla nyt tässä tätä fugaa tehnyt. Mä parhaillaan vaihdan sinne käsijarrukengät taakse, koska vanhat pinnat oli sieltä irronnut kokonaan ja käsijarru ei toiminut kunnolla. Siinä on uudet kengät toiselle puolelle vaihdettu. Täältä mä nyt puran sitten vanhat pois. Siinä ei ole sitä pintaa ollenkaan päällä. Niin uudet sinne tilalle. Tässä nyt aloitin vähän purkaamaan täältä. Tosiaan venttiilikopatiivisteet vaihan. Täällä on sitten kopat. Ja en ole aikaisemmin tämmöiseen VQ-koneeseen tehnyt, mutta nyt tää tulee tutuksi sitten. Joutuu kyllä vähän normaaliin enemmän purkaa, jos verrataan vaikka Toyota Jeetsetoihin. Mutta saa ne sitten vaihettua, se sieltä hikoilee aika reilusti, niin saa sitten uusilla tiivisteillä auton myyntiin. Rupean aika lailla lopettelemaan tältä päivältä. Tänään illalla en tuu tänne vääntämään. Mä menen kotiin päin. Tänä on ajatus pitää inkakaa sitten illalla vaikka leffa iltaa. Eli himassa katsotaan leffaa, syödään mättöä ja näin edespäin. Ajattelin, että nyt lähden himaa ja
mä voisin ottaa ton chaserin tohon pihalle, eli nyt kun siinä on väylä auki, ottais sen pihalle ja katsois miltä se väri näyttää luonnon valossa. Ja heittäkää ihmeessä sit tonne kommenttikenttään mielipidettä väristä ja katsotaan, mennään. Mä en oo sitä itekään nähnyt pihalla vielä kertaakaan, niin kurkataan yhdessä. Kytkin tosiaan siinä ääntää, koska se on siellä tirroitettu ja uusi kytkin on matkalla, mutta ei anneta haitata. Otetaan pihalle, katsotaan miltä se näyttää tuossa luonnon valossa. Otan tosiaan tuohon eteen sen. Eli siinä olisi nyt auto pihalle napattu ja ai vitsi se näyttää hyvältä nyt kun näkee se ekaa kertaa tässä pihalla. Kytkin pitää aivan karseeta meteliä, niin se pitää kyllä vaihtaa. Ja mä en tiedä, vedänkö enää tuosta sisällä vai koitanko vetää tän tallille tästä tänään saman tien. Tää tonne työpaikalle. Mutta joo, aika herkku, vaikka itse sanonkin. Siitä vielä sit takata vielä. Nyt se olisi tänne halliin saatu ja mä oikeesti ootan, että se kytkipaketti saapuisi, pääsis vaihtaa sen ennen ACS toivottavasti, koska toi pitää aivan karseeta meteliä ja on oikeesti vaikeasti ajettava. Niin sais sen hoidettu pois alta, mutta ai vitsi mä tykkään tästä lookista. Oon todella tyytyväinen, että minkä näköinen tästä tuli. Luonnon valossa saa sen parhaimman kuvan, kun tää on ollut koko ajan siinä niinku pienessä hallissa, tallissa siis, niin ei ole saanut semmoista kokonaiskuvaa siinä tiloissa, mutta tykkään tosi paljon. Se on mukava herätä uuteen päivään ja kurkkaa tuolta ikkunasta tätä keliä. Ottaen huomioon eilinen keli, niin nyt se tulee taas vähän lunta. Tätä lunta on niin kuin kieltämättä varmaan 10 senttiä tullut tässä, mutta ei voi nyt valittaa, kun tietää, että ensi viikolla nämä on nyt kumminkin sulannut, mutta ei tätä vaan enää jaksaisi. Asia, mitä mä vähiten ootin nyt tässä vaiheessa, että ei tarvitsisi enää tehdä lumitöitä, mutta jumalauta siellä on nyt siis on paljon. Ja työpaikalle nyt tulin, ja nyt on sunnuntaipäivä, tulin ton Fugan venttiilikoppa tiivisteitä vaihtamaan ja saa sen hoidettua alta pois. Sitten mä menen tosiaan kotiin ja onneksi otin eilen ton chaserin tosta tallista tänne, koska tänään olisi vähän harmittanut. Mulla oli ajatus, että tänään olisi ollut vähän nätimpi sää, mutta ei olisi ollut mitään jakoa tulla sillä, että onneksi otti sen tänne tuohon. Siinähän se nyt on ja minä rupean vääntää tuota. Tullaan sitten illalla perheen kanssa, rupetaan tätä markkia vähän tekee. Elikkä alustavaloa tulee sinne alle ja pari nivet tosiaan vaihtaa ja pikku juttui siihen. Mutta nyt tän auto kimppuu. Tiivisteet saan vaihettu, laita myöhemmin nippuun, kun tullaan perheen kanssa tänne. Menen nyt himaan Bellankaan, kun Inka menee käymään Benkun kanssa tuossa Mäntsälässä leffassa ja sen jälkeen tullaan sitten yhdessä kaikki tänne. Nyt on tovi oltu täällä vääntämässä, tuon sain valmiiksi. Inka oli lasten kanssa täällä aikaisemmin, ne lähti kotiin, lapset meni nukkumaan, mä vähän jatkoin täällä. Tosiaan, mitä mä oon nyt tehnyt ton auton parissa? Etupäätä on säädetty 1,5 senttiä alaspäin, takapäät on jumissa. Ne pitää irrottaa kokonaan erikseen, eli mä otan tolpat irti pöydällä ja katon lähteeksi liikkuu mihinkään suuntaan. Tää kiekko täällä liikkuu niinku hyvin, mutta tää itse tolppa ei liiku mihinkään suuntaan tästä. Eli mä otan nää tolpat pöydälle ja katon, jos ne saatais sieltä lähteä liikkeelle. Moottorista valutin öljyt pois, vaihoin suodattimen. Öljyt pitää laittaa vielä koneeseen. Vaihdoin tuosta 2 niveltä, eli molemmille puolille alapallonivelet meni vaihtoon. Ja parhaillaan mä aloitin laittaa noita alustavaloja. Mä voisin näyttää teille, mikä on mun mielestä hiton hyvä tyyli asentaa alustavalot tuohon autoon kiinni. Mä oon tässä monta autoa laittanut joskus, ja mun mielestä tää on paras vaihtoehto, mitä voi toteuttaa sen. Eli ostin tämmöstä hyllykiinikettä. Lyhkäset tulee eteen ja taakse, ja sitten sivuille tulee tämmöiset pitkät. Mä näytän, mä oon etupäätä laittanut tossa vähän paikalleen. Sen nyt maalasin mustaksi ja tosiaan nää päät vähän taivutin, niin meni täältä nätisti. Elikkä mulla on tänne eteen nyt laittu paikalleen. Tosiaan siinä raudassa, kun on niitä reikiä, tää itse ledinauhahan on 2,5 teipillä, mutta mä en kyllä luota siihen, että se pysyisi millään tavalla tuolla auton alla kiinni. Ja tossa kiinnikkeessä, kun on niitä reikiä,
mitkä näkyy äsken tuolla, niin tota, sieltä saa niinku nippusiteet vedetty. Eli saa nipparilla tuosta kiinni tietyltä matkalta aina, niin tota, se on tukevasti. Ja sitten täällä oli mulla kierteet valmiina, niin mä tein sopivia kohtia reijät. Ja tota, se tuli pultilla sitten suoraan kiinni, eli tää tanko on tuolla pultattuna kiinni. Ja sitten tää ledinauha on tota nippusiteillä vielä plus sillä teipillä. Täältä sama homma, eli tää johto mikä lähtee, niin sekin on tohon vedetty nipparilla kiinni, niin se ei ole heti tossa taivuksissa. Ja mun mielestä tää on todella hyvä tapa laittaa kiinni, jos mietitte alustavaloja asennusta. Sitten tässä on tää pitkä ja tää vaan vedetään sopivaan mittaan ja se tulee sitten tuonne helmaa päädyistä kiinni. Eli etsitään kiinnityspisteet täällä, kun on näitä reikiä, joko suoraan siitä reiästä tai sitten poraa vaikka mistä nyt löytyykin sopivalta etäisyydeltä joku paikka. Mut siinä on mun mielestä tosi kätevä tyyli laittaa alustavalot kiinni. Katsotaan ensi videolla. Mä oon todennäköisesti silloin saanut alustavalot laitettu tuohon autoon. Katsotaan sitten, että miltä se näyttää tuossa Inkan markissa. Ja erityisen iso kiitos, kun jaksat katsoa video tuonne loppuun asti. Ja heitä kommenttikenttää ja kommentti, jos jotain mielen päällä. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tilasko, jos paittaaks. Hei, me nähdään taas ensi videon parissa. Moro!